Koulutuksella on keskeinen rooli, kun vastaamme globaalisti suurimpaan haasteeseemme ilmastonmuutokseen. Samalla se antaa edellytykset myös talouden kasvulle ja hyvinvoinnille. Tuottavuuden kasvu on huomattavasti kiinni koulutuksesta ja koulutus tuo myös tasa-arvon niin sukupuolten välille kuin tuloerojen välille. Taloudellisen isossa kuvassa kaiken perustana on yhtäläinen koulutus ja kehittyvä koulutus koko eliniän ajan. Kun haluamme parantaa ihmisten hyvinvointia, tasa-arvoa ja työllisyyttä, on koulutus siihen yksi parhaimmista keinoista. Koulutukseen panostaminen on investointi Euroopan tulevaisuuteen. Siksi Suomi järjestää historian ensimmäinen opetusministereiden ja valtiovarainministereiden yhteisen neuvoston kokouksen. Koulutus on investointi ja on äärimmäisen tärkeää, että sen arvo nähdään kirkkaasti. Meidän tavoitteena on saada tästä yhteisestä neuvoston kokouksesta vahva viesti koulutuksen ja osaamisen tärkeydestä EU:lle ja koko Euroopan tulevaisuudelle.